Tämä teoksen syntyprosessi on oikeastaan lähtenyt siitä, että mä oon matkustanut paljon tuolla arktisilla alueella ja yhdellä huippuvuorten matkalla mä kuulin Novaja Zemljan saarella syntyneestä ja vähän aikaa kukoistuneesta kulttuurista. Ja mä kuulin myös, että suomalainen kirjailija Antti Salminen oli kirjoittanut kirjan tästä kulttuurista ja sen vaiheesta. Ja aloin sitten tekemään esitystä Helsingin kaupunginteatterin tanssiryhmän kanssa näiden tapahtumien pohjalta. Osana Lomonosovin moottorin valmistusprosessia me tultiin tänne huippuvuorille yhdessä tanssijoiden säveltäjä Pekko Käpin ja meidän eri tutkimusyhteistyökumppanien kanssa. Huippuvuorilla me ollaan tutustuttu eri arkistoihin ja pyritty selvittämään niitä jäänteitä, mitä olosuhteista on jäänyt huippuvuorten maaperään. Mycelium has like completely penetrated. Oh, completely, yeah. I saw some bones around here also, yeah, yeah. Like they were completely just... Eli me ollaan nyt noin 23 metriä merenpinnan alapuolella tämän vuoren sisällä. Ja ensimmäisen maailmansodan aikaan, kun Viipurin gnostilainen sieniseura evakuoi siemenensä pois täältä, tämä oli se alkuperäinen sieniseuran siemenholvi. Sen jälkeen pumput lakkas pumppaamasta vettä pois täältä ja nyt me nähdään, että vesi on vallannut tämän sisäänkäynnin, että se on suurin piirtein 7 metriä alaspäin jatkuu yhdyskäytävä, jonka takana olisi ne varsinaiset siemenholvit, mutta on nyt täyttynyt vedellä, mutta on onneksi tyhjiä. Mutta me oltiin onnekkaita, että me päästiin kaivautumaan tänne sen romahtaneen sisäänkäynnin läpi tänne, että nähtiin edes tämä suuaukko tuonne varsinaisiin siemenholviin, että täällä ei varmaan vähän aikaan ole käynyt ketään. Meillä on osana esitystä myös ainutlaatuista ja ennennäkemätöntä arkistomateriaalia, joka me ollaan saatu Viipurin gnostilaiselta sieniseuralta, joka on nyt ensimmäistä kertaa digitoitu, ja me tuodaan se tänne osana esitystä ihmisten nähtäville. Esitys on hyvin liikkeellinen ja hyvin fyysinen. Tässä on hyvin paljon tanssia. Me ollaan osittain pyritty jäljittelemään, lähdetty liikkeelle tietyistä arkistomateriaaleista, näistä kaitafilmeistä, siellä näkyvistä liikefragmenteista, joita me ollaan lähdetty sitten erilaisilla improvisaatiotyökaluilla työstämään eteenpäin yhdessä tanssijoiden kanssa. Tervetuloa Lomonosovin moottoriin.